500 metriä kohteeseen. Nyt ei voi enää perääntyä. Eteenpäin vaan. Illalla ollaan jo Tampereella. Muistakaa välttää pitkää katsekontaktia paikallisiin. Ne saattaa tulkita sen haasteen. Simmottis, tämmöttis, tommottis. Ensin mä osasin, mutta on tää nyt kyllä tosi vaikeet. Hannu, kirja pois. Nyt alkaa tapahtua. 3, 2, 1. Retkikunnan johtajan logikirja. Rajan ylitys suoritettu. Puskemme syvemmälle kohti temppeliä. Tehtävänä tutustua paikalliseen kulttuuriin, paikallisen päällikön kutsuma. Tää on se temppeli. Käänny toho. Joo, tuli vai. Kyllä Kalevassa on vähän parempi. Tervetuloa nyt Turkuun. Mukava saada kaukaisempiakin vieraita. Mä ajattelin, että ensin veisin teidät tonne meidän korjauskohteeseen Haliisiin. Rakennusalalla ei mennyt kovin hyvin, mutta sen takia me korjataankin jo vanhoja olemassa olevia kohteita. Tänä vuonna on aloitettu paljon isoja korjausrakentamishankkeita. Panostetaan siis asukkaisiin. Se on juurikin näin. Vaikka meillä täällä Turussa tämä rakentamisen byrokratia aina on ihan salaman nopeata, niin tässä me on kyllä laitettu hösseliksi. Tehdään kylppäriremppaa, uusitaan asuntojen keittiöitä ja esimerkiksi piharemontteja tehdään, jossa parannetaan pihojen toiminnallisuutta. Me suunnataan nyt siis meidän osaamisen kovaa ytimeen ja matka ei ole täysin vaaraton. Ette te vissiin tämmösiä tarvitse. Katsotaan tuossa matkalla pari nähtävyyttä kanssa. No kun nyt nämä vastuullisuus ja energiatehokkuus on meille YH-Korilla erityisen tärkeitä, niin miten te olette funtsinut nämä näissä korjaushankkeissa? Eiks ne ole ihan kärkijuttuja? Korjausrakentamisen yhteydessä tehdään energiatehokkuusprojekteja ja parannetaan meidän olosuhdehallintaa. Ei teillä Tampereella mitään sähköautoja ole. Meillä on täällä niitä niin paljon, että lisällään kohteisiin sähköautojen latauspisteitä. Muistakaa mitä puhuttiin. Tervetuloa tänne Karpion kadulle meidän korjauskohteeseen. Tämä on meidän ensimmäisiä hankkeita, mikä on lähtenyt liikkeelle ja ei muuta kuin tervetuloa ja katselkaa ympärillenne. Päivi, koita salaa selvittää, miten täällä otetaan asukkaat huomioon näissä remonteissa. Ja Hannu, sä tunnet parhaiten paikallista kieltä. Haastattele tuota Tapiota näiden teknisistä ratkaisuista näistä remonteissa. Okei, tsemppi. Asukkailla on mahdollisuus asua koko remontiajan asunnoissaan. Meillä on tämmöinen sosiaalikontti ja täällä on pesukoneet ja suihkut ja 3 vessaa. Ja asumishaitta hyvitetään sitten vielä remontin jälkeen kaikille asukkaille. Meidän suunnitteluvaiheessa kerätään asukkaiden toiveita ja pyritään toteuttamaan niistä kaikki mitä vaan voidaan. Niin täällä on kiva metsikkö tuossa noin, että kyllä täällä olisi kiva olla. Ja niin kuin huomaat, niin työmaa pidetään siistinä ja jätteet kierrätetään monellekin lavalle, että meillä Turussa hoidetaan asiat kunnolla. Isännöitsijälle ja huoltoyhtiölle täydet pisteet. Hyvin on huomioitu asukkaat ja pihalta löytyi tämmöinen sosiaalikontti tähän remontin ajaksi. Täällä on vähän toisenlainen tahti ja toisenlaiset tavat kuin meillä siellä Tampereella. Mutta kyllä täälläkin hommat osataan hoitaa. Tai eiköhän me nyt lähde kuitenkin kohti Pirkanmaata. Kyllä. Mulla kuulkaa vähän outoa olo. Musta tuntuu, että mä taidan jäädä tähän. Nyt. Me lähdetään nyt kuule Tampereelle. Pirkanmaalle. Pirkanmaalle meillä on peli, kuule siellä meillä on liput aisin. Paikallispeli. Auto liikkeelle, Pirkanmaalle päin. Tappara, Ohranjyvä. Ilves pelaa kanssa.